niin. Nyt tullaan Kehä Kolmoselta. Länteenpäin muuttuu kaksikaistaisesta yksikaistaiseksi Mikkelän kohdalla. Rajoituksena tällä hetkellä 80. Jatkuu hienosti 80 tässä kohtaa vielä. Tämmösiä pieniä risteyksiä, ei paljon liikennettä. Nyt tulee Kauklahti-Mynttilä liittymä. Edelleenkin rajoitus 80. Päästään kohta risteysalueen ohi. Vielä hetki. Tässä on käyty vaihtamassa kyltti. 80 näytti olevan tässä tällä hetkellä rajoitus vielä risteysalueen jälkeen. No niin, ja nyt muuttuu rajoitus 60. Tässä on jotain töyssyjä olevinaan jossain kohtaa, mutta eipä nyt hirveästi näy. Ja sitten muuttuu takaisin 80 rajoitus. Siinä oli niin hirveästi kaikkea vaarallista, että piti olla 60 välillä. Tullaan risteysalueelle. Edelleenkin rajoitus 80. Tässä on Espoonlahti Siuntio liittymä nyt. Ja samalla Kauklahti. Edelleenkin rajoitus 80 risteysalueen läpi. Mennään risteysalueen läpi. Näin. Ja sitten kun on risteysalueen ohi, niin muuttuu taas 60. Totta kai, koska tässä on niin vaarallinen kohta, tässä pitää varoa yhtä kappaletta automaattista liikenteenvalvontakameraa, mikä on tossa oikealla. Näin. Toki tässä on joku kävelytie, missä ei koskaan kukaan kävele, mutta sitten kun se on ohi se vaarallinen alue, niin taas tulee rajoitukseksi 80. Tätä 80 jatkuu tästä näin sitten aina Kehä Kolmosen loppuun saakka.